vittu, mä otin streamas, kun siinä saatana myöhään, että joku on jo käynyt pistää tuohon dislikeen. What the fuck? Ei väliä, koska sä striimaat, sinne tulee ei. Aina hän. Se yksi saatanan saatana. Se yksi, joka voisi jäädä bussin eteen. Onks sun pakko olla bussi? Rekka tekee toivaa jälkeen. Bussi on hasumpi. No. Okei, se ei tuu tänne. Se ei uskaltanut tulla tänne. Voi vittu, se tulee tänne. Mene vaan sinne. Mene vaan sinne. Hahaha, bitch! Mä oon nyt... Mä oon se yhden, joka tuli tänne. Tota, haluatko sä nähdä mitä lootia mulla on? Voin mä tulla kattoo. Pysy siinä. Meinaatko tänä niinku riittää? Mä voin ottaa ihan. Saat ihan vapaasti yhden niistä. Ovi! Ovi! Oh, tuo punaisessa talossa on jo. Et sä tääk. Mulla on sit vaan tää sniperi, että... Aha. No ole! Holy se ei tiennyt, että mä tuun sieltä. Kerrankin oli aika vaihtaa sniperia pamauttaa sitä takaraivoa. Voitko lakata sen norsujen raiskaamisen, saatana? No mennään kriisiin. Anteeksi, että kattelin norsua ja kiihotin siihen. Takaksi. Jatka kyssä sitten, sä hyppäs tonne alas. Mä tapoin sen... Ouuu, Niko! Hei! Tuon tornin takana on joku... Mä rektasin tuo ei! Tuon tornin, Niko ei ookaan, se oli palo vasta. My fucking Christ. God damn it. Okei, ei oo aikaa, mä oon 20 sekkaa. Silti sä tulit katto mitä vittu. No vähän elin rehoin. No niin. Oh my fucking God. Vitun assas, en varmaan reissaa haista paska. Joo, ei jäädä revaa tota. No ei vitus. No. Hey, that's pretty good. Ei meillä aikaa jäädä sulle. Mulla olis kaks isoa, mut en mä halu tolle entä. Joo, edetään nyt kaks. Jaa, se on maassa. Mihin me mennään? Tänne eteenpäin pointille. Minne sä menit? Tulkaa tänne. Älä sulje mua ulos. Avaa ovesta. Äippää. Oli vitu maassa. Anna mä autan sun. Miten tää paska toimii? Noniin joo. Apua. Herra jumala, mitä näin kuollut. Se onks siihen rappu siihen? Ei tartte kiittää. Pelastin teidän peruna perseet. Ei kai mä saa taas suuttunu. Salee suuttu. Fortnite wins part 2. Paljon melua pallosta. Massa, sinun pitää oppia käyttäytymään kuin aikuinen. Sinun pitää olla enemmän kuin meemiä, vähemmän kuin Fortnite Wins. Ja nyt sana sponsoriltamme. Hei, tässä on DM Eldoradosta. Ensinnäkin mä haluan sanoa kiitos kaikille niille ihmisille, jotka ei käytä adblockia, kun he katsovat minun ja tai joidenkin muiden YouTuben sisällä tuottajien videoita. Varsinkin nyt, kun elämän tämän kuseen keltaisen pallon aikaa. Mutta jos sinua ei edelleenkään mainokset kiinnosta, mutta haluaisit silti tukea sinun suosikki sisällöntuottajiasi, niin meitä voi muun muassa sponsoroida 5 € kuukausihintaa, joo tää kuulostaa tosi oudot, mä tiiän. Linkki siihen löytyy kuvauksesta, se sponsorointi on sit siinä oikealla. Mutta jos tämä 5 € kuukausisysteemi ei sinulle nappaa, niin meille voi myös lahjoittaa kurrenssia Streamlabsin kautta, mutta ei se välttämättä kannata, kun sä saat
sen sponsoroinnin kautta striimeihin sellaisen hassun merkin sun nimen perään, ja sitten sinne saa myös, mitä enemmän sponsoreita tulee, niin sitten saa myös sellaisia custom emojeita, että se olisi kaikkien kannalta siistimpää, vai mitä sanot? Ja jos et ole vielä ollut striimeissä mukana, niin mikä sua vaivaa? Lyö sitä kelloikonia, pistä ilmoitukset päälle, ja tuu striimeihin mukaan, pidetään hauskaa, hei! Jutellaan syvällisiä, hei. Kuten siitä, että miten se professori pystyy luomaan ne kolme tehotyttöä. Joo, tää true story, siellä on kyllä käyty aikamoisia keskusteluja, ettei kannata missaa. Mut ei kai täs sit muut. Nauttikaa videosta, mä lähden menee. Okei, toi pistoli. Jaa, toi fagötti juoksi tommos sillalle. Miksi hän nyt takaisin menee? Tuntemattomat ovat fagöttien tiet. Mitä sä teet? I don't know. That was unexpected. Oi vittu. Mä menen tännenne. Ja pysyn täällä. Hei, mä näen noin mun panokset tässä. Kellä on oikeesti tommonen soittaja, niin pysy yhden. Kari Taalasmaalla, vanha mies. Sillä on myös vanha puhelin. Sillä on älylait. Nyt joo. Nyt joo. Anna mulle aseita vitun omaa vittu, omi kaikkee perkelejä. Hirtee tollaset vitu ahneet hamut. No, toi hamo näkää menee tiltti. Menkööt vaan ja kuolemaan. Menkööt vaan ja kuolemaan. At hours I found my arms. Taas mulla jäi lyhyeks. No, mä tuun perästä. Sä oot aika lyhyt mies, ei. Tämmönen vittu uniikki. Nooo. Se on aikamoinen loukkaus. Ei se on niin lyhyt. Älä vittu viitsi. Mun lyhyempiäkin nähdä. Mulla on kaksi rynkkyä, yksi sininen, yksi vihreä. Toinen on Benjaminin, toinen on Smurfin. Mitäs masa siellä? Aha, ei se olekaan sinä. Mä katoinkin. Ja toi hitboxi on vittu. Se tulee ylös. Älä sä heikuta masa helvetti. Joo. Ampukaa se! Noni. Muhammed kuoli. Herättäkää mut. Älkää luutakko vaan. Herättäkää mut. Jos teillä on jotain mitä te haluatte jakaa, niin voin ottaa vastaan. Hei. Hei Maso. Hei. Maso! Kiitti. Kiitos kun kuuntelit minua. Ei mitään. Oli ilolla kuuntelu se kanssa. Nice! Vittu, ota pois sen. Vittu on siisti. Hei, raketteja tulee! Ohjautuvaa varakaa! Oh my god. Oi vittu, nyt lähdettiin vittu menee täältä. Bobimi, annan sulle juoman. Ei fuck matter. Viheltää! Yes, hei, okay. Northwest, kaksi äijää. Kolme äijää. Lähemmäs. Ampukaa sitten sen aikaa. Oh my lord. Mulla on 10 rynkyn panos, mitä vittu mä oikein kuvittelin. Tätä haahkalintuja. Haahkalintuja. Sä oot ihan kuin skooppi, viet vittu kaikki saatana lootit. Hei! Shut the fuck up, nigga! No hei hei. Ja täälläkö se kartta on vittu? Apu tullu ihminen. Apu tullu ihminen. Mitä tuossa on ihminen? Tää on sellainen omakseni saan hetki! Siitä se. Menkää te hakee se ihminen, mä haen tän laama.